nyt kaikki nämä vuodet. Joo. Yleisön pyynnöstä huolimatta hän tuli takaisin. Hän on täällä. Hän alkaa laulaa meille. Joo, katsotaan mitä. Taas yllättää puhutaan naisista ja ei kai. Miehen epätoivoisesta roolista siinä, kun tuntee itsensä ehkä vähän riittämättömäksi. Poisto tästä kysymys. Never heard. Ei pysty samaistumaan. Tässä on vähän tämmöistä Agatha Christie-mysteeriä. Ei, no joo, tässä on joo. Tosta jos vinkin ottais, mikä biisi on tulossa, niin... Joo, voi olla aika hankala, ettei ikinä arvaa. No mut puhutaan itkemisestä ja panemisesta, niin tulisiko nyt niin? Tärkeät elementit. Anna väliä helpommin. Joka arpa voittaa. No, mutta hei, tamperelaisille pitää olla vähän helpompi. Oi. Varo pulloja. Nyt joo, niin saa selkeästi sekä vaimolta että kaikilta teiltä, mutta soitetaan nää kappale niin sieltä. Joo, soitetaan näin. Ja spaisin sun kunnolla, päivän kuten kuusi.
Kiitos. Hyvinhän se meni, Jouni. Mitäs nyt pojat? Otetaan taas Siiri lavalle. Jee! Yeah.